vanhempani maailmaa, jotka istuvat tuolla keskellä, osallistuivat nimittäin ensimmäisiin Gentin elokuvafestivaaliin. Minä olen syntynyt tuon näytöksen aikana. Ja me aiomme nyt kuvata tuon syntymätapahtuman. Maa ja paa, olkaa niin kuin kattoisitte elokuvaa. Isä, tai förändra mukki. Just. Näyttäkää mulle, mitä sinä iltana täällä kahvilassa tarkalleen ottaen tapahtui. Limpin, Renivel. Okei. Favosade. Mä Rizem. Perkele verästä kunnolla, köni! Hyvä kunnolla, verästä kunnolla nappi! Ota käsilukko. Ma. Pa. Ah. Buona, buona, buona notte, alles was man will, das kann man haben. Buona, buona notte, schlaf ein. Tämä on Rainer. Hyvää syntymäpäivää! Hyvää syntymäpäivää, Rainer! Tervetuloa maailmaan!